Uusi kauppakeskus Kaari on avattu ja nyt tultiin tekemään kauppakeskus Kaaresta promovideota. No ei nyt sentään, mutta golfia kauppakeskuksessa. Peltomäki Golf tekee iso duunia golfin kehittämiseksi Suomessa, välineliikkeitä, opetusta ennen kaikkea. Ja nyt Peltomäki on avannut kauppakeskus Kaareen oman liikkeensä. Auto on parkkihallissa ja lähdetään metsästämään sitä. Se on kuulemma vähän vaikeassa paikassa löytää, mutta tästä tulee sama reittiohje. Ei löydetty Peltomäki Golfin liikkeeseen Kaari kauppakeskus. Vähän oli ensikertalaisille vaikea ehkä löytää, mutta jälkeenpäin, että olisi mun auto parkkerat tosiaan tuohon ihan suoraan ovenkin eteen. Se on sitten tuo yläparkkipaikka. Ensi vaikutelma, erittäin siistinäköinen liike ja tämähän on enemmän vaateliike kuin golfliike oikeastaan. Mielenkiintoinen ratkaisu Peltomäeltä lähteä tähän vaatebisnekseen näinkin vahvasti, mutta tekstiilit on ollut aina heillä aika iso osa bisnestä. Tosi kiva tuo lounge-osio tuossa edessä. Siinä on helppo viihtyä ja mukavien työntekijöiden kanssa vaikka rupatella hetkää golfista tai ihan mistä muustakaan vaan ikinä. Voisin kuvitella, että tästä tulee jatkossa, kun ihmiset alkaa löytämään tätä kauppakeskusta, niin ihan se kiva jopa golfareiden kohtauspaikka, mutta tuossa myös sitten putti alustaa putteria ja siinä voi vähän katsoa, osuuko vielä linjaa. Mielenkiintoinen konsepti. Toivon kaikkea hyvää tälle ja erityisesti toivon tässä vaiheessa, että mahdollisimman moni uskaltaisi tulla tänne käymään katsomaan, millainen meininki kauppakeskus Kaaressa ja Peltomäen golfissa vallitsee. Nyt mennään katsomaan, mitkä on top 3 tuotteet täällä. Eli Kikkorin kengät, 70€ alennettu hinta, hyvin tyylikäs, näyttää jopa vapaa-ajan kengältä, mutta jiding, siellä on pohjassa tällaista ihan, näyttää jopa aika pitävältä piikiltä. Sopii golfiin, vapaa-aikaa, tyylikkään näköinen, voi mennä vaikka ravintolaan katsomaan, mitä tytöt tykkää. Seuraava tuote löytyy tästä ihan vierestä. Oakley Huppari. Mä tykkään tästä Peltomäki Golf. Golf-liike, mutta erittäin niin kuin vapaa-ajan vaatteita. 39€, värikkäitä, tyylikkäitä. Oakley-brändi on aika hyvä. Jos nykypäivä ymmärrän, 39€ ei ole hyvästä hupparista juuri yhtään mitään ostoslistalle. Ehdottomasti. Väri on myös hieno. Itse ottaisin tämän värin. Siellä on myös punaista ja mustaa ja harmaata löytyy. Seuraava tuote, se viimeinen tuote, tästä tulee spektaakkeli, lupaan. Tajunnan räjäyttävä Swingbite 2. Tästä tehtiin aikanaan GoGolfin video legendaarisen Matthew Jonesin kanssa. Tämä herätti niin paljon kiinnostusta, se ensimmäinen versio, että en muista, oliko videolla 3000 vai 4000 katsoja, mutta ihan sairaan paljon. Juha Kärkkäri Kärkiö, kerro 30 sekuntia, mikä on Swingbite ja mitä ihmettä tällä tekee normaali golfari? Tässä on kaikki tarvittava data, mitä swingistä voi saada. Eli se kertoo niin kuin mainan liikerata, mikä on A ja O. Ja sehän pallon lento yleensä kertoo ammattilaiselle, miten maila on käyttäytynyt swingin aikana. Mutta nyt tässä saa amatöörikin sen niin kuin tiedon siitä, miten se maila on todellisuudessa. Eli siis käyttäytynyt. Eli tämä laitetaan gripin alapäähän ja tässä on swing by tykköseen verrattuna paljon parempi kiinnitys. Että se ei liiku samalla lailla siinä swingin aikana. Ja sitten vaan iPadin tai puhelimeen kiinni ja se tunnistaa kaiken ja sitten se näyttää, mitä sä teet oikein, mitä väärin, mitä pitäisi tehdä. Joo, ja näissä nykyään on Android-tuki kanssa, että se toimii myös Androidilla. Eli ostoslistalle siis. Kyllä, 195€. Kyllä. Ei paha. Ei.